Kuntalaisten aloiteoikeudesta säädetään vuoden 1995 kuntalaissa pykälässä numero 28. Yli 500 rantasalmelaista on kirjoittanut nimensä kouluverkon säilyttämistä puoltavaan adressiin, joka luovutettiin kunnan päättäjille eilen. Tunnin päästä kuulemme kyläaktiivien mietteitä, mutta nyt kuulemme kunnanjohtaja Kristiina Järvenpäätä ja kunnanhallituksen puheenjohtaja Jussi Tynkkystä sekä muita kansalaisia. Toimittajana on Paavo Koponen. Kunnanjohtaja Kristiina Järvenpää, miltä se tuntuu kunnanjohtajana, kun onkin tämmöistä kansalaisaktiivisuutta nyt yhtäkkiä virinnyt? Toisaaltahan kansalaisaktiivisuus sinänsä ei ole mitenkään huono asia. Sen takiahan ne on julkisia, että niistä myös kuntalaiskeskustelua toivotaan, että ei siinä sinällään niin kuin lähtökohtaisesti mitään pahaa ole. Ja se kuuluu tähän järjestelmään, että kuntalaiset voi osallistua ja heidän pitääkin osallistua. Edelleen ollaan kuitenkin edustuksellisessa demokratiassa ja valtuusto edustaa niin kuin tätä päättävää tahoa, että se ei ole siltä osin niin kuin muuttunut kuitenkaan. Mutta jos sitten tietysti yhteisesti ollaan sitä mieltä, että jossain pitää linjausta muuttaa, niin sitten sitä toki muutetaan, että eihän se sitten asiat on asioita. Rantasalmen kunnanjohtaja Kristiina Järvenpää, kun tätä kyläkouluja puolustavaa kuntalaisaloitetta on laadittu, niin on sitä perusteltu myöskin osaltaan siltä, että ne viralliset oppilasennusteet, minkä pohjalta koulujen kohtalo ratkotaan, niin eivät olekaan ajan tasalla, vaan lapsia on enemmän. Ennusteet tietenkin muuttuu ja toisaalta on tietysti ihan hyvä, jos oppilasmäärä muuttuu positiivisemmaksi kuin mitä on ennustettu. Kokonaisoppilasmäärä ei kunnassa kuitenkaan näyttäisi tässä vaiheessa ainakaan pitkän päälle olevan nousujohteinen, mutta totta on, että kyläkoulujen oppilasottoalueilla on nyt hiukan ne ennusteet muuttunut. Että onko se sitten se muutos niin iso, että se vaikuttaa nyt sitten näihin tehtäviin päätöksiin jollain tavalla, niin se jää nyt sitten nähtäväksi. Meillä on valtuustoseminaari tai iltakoulu nyt tulevana maanantaina ja varmasti me pohdimme nyt sitten näitä asioita ihan uudelleenkin aidosti, mutta täytyy nyt kuitenkin muistaa, että tässä on aika monta päätöstä takana, että me viranhaltijat niin kuin eletään aina voimassa olevien päätösten mukaan. Ja meiltä on edellytetty silloin, kun tämä kouluverkkoasia on ollut käsittelyssä, että se pitää tuoda käsittelyyn 31.5.2014 mennessä, jos meinataan toimenpiteitä tehdä 2015 syyslukukauden alusta. Mutta jos sitten tehdään uusia linjauksia esimerkiksi aikataulujen suhteen, niin valtuustonhan on niistä tehtävä sitten uudet päätökset. Että meillä on varmaan kuitenkin sitten pitkän päälle tulevaisuudessa tärkeää, että meillä yksi koulu on ainakin semmoinen vahva ja siellä pystytään sitten tarpeeksi hyvin tämä opetus suunnittelemaan ja järjestämään, niin se on sitten arvioitava se, että mikä oppilasmäärä siellä koulussa pitää olla tulevaisuudessa, jotta se toimisi sillä lailla, kun sen pitää toimia. Tässä on Rantasalmella Bengtsin asemalla kesärenkaan vaihtotalkoot käynnissä ja Hau koira mukana. Jussi Tynkkynen, kunnanhallituksen puheenjohtaja. Ja asutaanko tässä virallisen päätöksenteon varpaille vai onko tämä sopusuhtaista yhteisöoloa? Tuntuu siltä, että niin päätäntävalta olisi pikkasen siirtynyt kylille. Kyllähän marssijärjestys on aivan eri, mutta kuunnellaan herkällä korvalla kylien ihmisen mietteitä ja tehdään harkiten päätöksiä, mutta kaiken näköiset asiat ottaa huomioon, mutta ikävä kyllä talous myös sanelee jotain. No miltä se henkilökohtaisesti tuntuu, että mikä se olisi jälkikasvulle parempi? Matkustaa pitkät matkat kirkolle kouluun vai käydä siinä lähellä kotoa? Itse en pidä näitä matkoja kovinkaan pitkänä, että naapurikunnissa on tapahtunut jo asioita sen eteen, että matka 40 kilsaa nykykulkuvälinä ei ole juuri mitään. Nuoret käy harrastamassa kirkolla, en katso sitä yhtään pahaksi. Ja näkisin kyllä, että ikäluokat rupeaa olemaan sitä koko luokkaa, että kaikille yhteinen etu lapsille olisi, että heillä olisi kiva ryhmä koossa ja saisi harrastaa ja touhuta liikatunnulle ihan oikeasti. Ei se tule olemaan kuitenkaan niin kovin suurta, jos puhutaan joku 30 oppilasta, niin ei se minusta ole kovin suurita. On ollut ennen aikaankin ja hyvin tultiin toimeen. Niin tässä Santtu Kosonen 2 pienen lapsen kanssa Rantasalmella, vaikka oletkin Vantaalta. Vantaalla koulut ovat suuria ja Rantasalmella puhutaan kuntalaisaloitetta pienten koulujen puolesta, niin sieltä isojen koulujen äärestä, niin miltä tuntuu, että tämmöinen pienten koulujen puolustaminen? No sehän on ehdottoman tärkeää, että kyllä ne pitäisi ehdottomasti säilyttää. Oma lapsesta taitaa olla sen verran pieni, ettei vielä ihan koulussa. Ei ole, että 2 muuta on koulussa ja tämä nuori ei ole vielä. No minkälainen on ollut kokemus, kun lapset on ollut arvatenkin isossa koulussa? Parempi se olisi olla pienessä koulussa kuin isossa koulussa, että siellä olisi yksilöllisempää tämä homma, että ehdottomasti puolustan noita pieniä kouluja.
täällä Rantasalmelaisessa marketissa Helena Kärkkäinen on myyjäisiä pitämässä. Mitäs mieltä siitä ootte, että pitäisikö lapsilla olla pienet koulut lähellä kotia vai pitäisikö kaikki olla isossa koulussa? No kyllä mun mielestä ainakin osa kyläkouluista voisi olla olemassa ja varsinkin just, että alakoululaisille ja esikoululaisille, jotka aloittaa, niin se olisi ihan hyvä, että ne vois käydä siellä lähellä ja olla pienemmässä ryhmässä siellä. Taitaa olla osalla kouluista, että ihan lähivuosien aikana niin oppilasmäärä nouseekin ihan, että saattaa olla paluumuuttajia kotiseudulle ja sitten voi olla, että joku ihan muukin perhe haluaa valita työpaikan mukaan asuinpaikka, niin varmasti siellä haja-asutusalueella on mukavampi asua sitten, kun siellä on lähellä palveluita, kouluverkkoa esimerkiksi. Ja aktiivisia kyliä. Kyllä. Etelä-Savon radio. Radio Suomi.